Meillä tosinisteillä kevään aikataulu vaikuttaa aika tyhjältä. Pitäisi keksiä joku paikka, missä olisi älykästä seuraa ja hyviä luentoja. Onko kenelläkään mitään mielipiteitä? Kyllä siinä puhuu näin Jyväskylälikka asiaa. Auink, auink. No joo, siis kyllä vois. Mut en mä ainakaan oo mihinkään skutsiin lähes, missä pöndets kujaavat laktoilu ja polon skeida döfää koko ajan. Kyllä mä sanoisin, että lähdetään studiin. Siellä on hei ainoa yliopisto ja siellä on Starbucks. On kyllä jumalattoman tylsää. Tahot sekuksia. Ai mä vai? Ai nyt vai? No kai mä vähän voisin. Hello, we are Vannitsa missionaries from Joensuu. Do you have time to talk about the miracle of Jukka Korpela? Mitäs helvettiä? Tarvitaanko minua täällä? Ei. No minäpä kerron. Minulla on ratkaisu ongelmaanne. Jos tylsyys ja toimettomuus vaivaavat, on niihin nyt tarjolla erinomainen lääke. Hollin kevätseminaari maaliskuussa. Jokaiselle on tarjolla jotakin. Veteraaneja, naisvakoijia, suuria suomalaisia, kaljaa ja verkkarihousuja sekä ennen kaikkea tasokasta seminaariseuraa. Taidolla ja tinkimättömyydellä valmistetaan myös hieno ja täyteläinen MOL-seminaari. Tietysti Vannitsa. No mihin me nyt lähetä? Vissi helvetti asti. Sinne päin me lähdemme Joensuuhun. Joo, lähdetähän maar Joensuuhun. Ai nyt vai?